Siinä oli mun aamu pähkinän kuoressa. Tänään mä oon editoinut. Kello on jo 4:20. Eli mulla on takan sellainen 8 tuntia. Minkä takia toissapäivän oli fall up ja mä teen siitä 6 eri videoa, joten hommia riittää. Mun kovalevy sanoi jo, että tila on loppu. Mun piti tilaa uusi tällainen iso boksi. 659 € olisiko ollut. Ja mitään palkkaa näistä projekteista ei tuu, vaan tää on sellaista mun hyvän tekeväisyyttä. Tehdään hyvällä porukalla, opitaan yhdessä. Mä oon ainakin oppinut sanoa ei monelle jutulle. Tänään mä ajattelin, että mä voisin puhua aikaisempaan liittyen rahasta. Se on vähän sellainen tabu ja sen takia se sopiikin loistavasti mun videon aiheeksi. Te olette varmaan kuullut tästä uutisesta, että ministeriö maksaa 50 000 € Kaarina Hazardille ja Mikko Roihalle kännykkävideoista siitä, että ne kuvaa kännykällä eri infrastruktuureja Suomessa. Itse Roni Back kommentoi tätä hyvin omassa videossa, mutta mä itsekin haluaisin nyt näyttää, mitä tää vaatii. Tarina ja se viesti on aina tärkeämpi kuin mikään kuvausväline. Kännykkäkameralla saa ehdottomasti erittäin hyviä videoita, hyviä tarinoita, mutta mut on kais kysytty, että millä jutuilla, välineillä mä kuvaan, niin mä näytän ne nyt tässä samalla. Kova levy ja mulla on mennyt tällaisia mikkejä, 3, tää on about 300 kopteria, gimbali, kuvausteline, tääkin on mun mielestä jonkun parinsa kamera, 6, toinen kopteri, kuvausvalot, GoProt, tarvikkeita, vähän äänilaitetta, objektiiveja, kamera GH5, lätkäkypärä, jossa on kuvausteline, headcam, itse tehty, ihan huikee. Tääkin setappi. Ja nyt kaikki mä itse mukaan lukien miettii, että miksi mä näytin nää. Ei mulla mitään Kimmo Roihaa. Oliko se nimi Kimmo Roiha? Ei, se oli Mikko Roiha ja Kaarina Hazardia vastaan. Ne on tehnyt varmasti hyvää duunia. Mutta mulle on tullut kommentteja, että helppo tän Jalmafin vanhempien rahoilla matkustella ja kuvata videoita, niin mä haluan vaan painottaa, että kaikki noi välineet, mitä te näitte, on omalla työllä, omalla firmalla itse ansaittuja. Ja esimerkiksi Aasian reissu Aleksinkaan tai Istanbulin reissu nyt keväällä täysin itse maksettuja. Okei, älä huijaa. Yksi poikkeus oli nimittäin tämä Canonin linssi, mun ensimmäinen järkkäri tai meidän perheen ensimmäinen järkkäri. Mä tein tästä PowerPoint-esityksen, minkä takia mun pitäisi saada tämä kamera meidän perheen käyttöön. Se on palvelu erittäin hyvin, tämän linssin mä oon kyllä ostanut omilla rahoilla. Mä sain tämän just ennen meidän syyslomareissua 2013 muistaakseni. Ja nyt jos mä löydän... Kyllä! Mun ensimmäinen ja ainoa kuvakirja, minkä mä oon tehnyt, Espanja syysloma 2013. Ja kuunnelkaas tää tarina. Perjantai-aamu alkoi dramaattisesti, kun Iisakki, Liisa ja Jarmo olivat pelaamassa jalkapalloa. Iisakki liukastui tavoitellessaan palloa ja löi polvensa maahan. Polvi aukesi, tuloksena noin 15 sentin pituinen haava. Huom! Suosittelen herkkähermoisia hyppäämään seuraavan aukeaman yli. Mehän ei hypätä. Liisa lähti Iisakin mukaan ambulanssilla sairaalaan, Jarmo seurasi autolla perässä. Jalmari päätti jäädä kotiin näkemästä kärsimystä. Hänen työkseen jäi pestä Iisakin kenkä. Tässä kuvassa haava on jo katseltavan siisti. Tapaturman sattuessa iho oli rullaantunut polven alapuolelle sekä kuoriutunut aina rasvakudokseen asti. Ja verta tuli. Puudutuspiikkien työntäminen polveen kuuluu Iisakin elämän lempihetkiin. Mä en halua nähdä kun sun polve. Näytä kumpi polvi. Onks tossa? Tossa menee. Mitä sä muistit tosta päivästä? Pärisi. Onks mitään muuta? Niin, mä tiedän. Kipua! Mut ihan nice. Tämän kuvakirjan mahdollisti uusi kamera. Siinä on ekaa kertaa käytössä. Läbärit on ainoat kengät, mihin nämä paksut villasukat oikein mahtuu. Okay.
vähän katos videon punainen lanka Iisakin toimesta. Ai katos, siinä se olikin. Jos mä haluaisin tehdä rahaa pelkästään, niin mä tekisin näitä asiakasvideoita, mitä mä tein parin kolmen vuoden ajan aamustiotaan. Tienasin, säästin ja sijoitin. Mutta nyt viimeisen vuoden aikana mä oon oikeastaan tehnyt vaan tällaisia intohimoprojekteja. Eli YouTube, sellaisia videoita, mitä mä tykkään tehdä ja ne on ollut hauskoja, mutta siitä ei välttämättä tienaa samalla tavalla. Uteliaat on kysyneet, paljon mä oikein tubella tienaan, ja tubellahan on tosi paljon erilaisia vaihtoehtoja tienata sitä rahaa, ja niihin varmasti päästään jossain myöhemmässä videossa, mutta puhutaan nyt näistä selkeimmistä, eli videon edessä tai sen päällä näytettävissä mainoksissa. Ja mä pistin ekaa kertaa mainokset päälle vasta vähän ennen kuin sain 10 000 tilaajaa johonkin inttivideoon. Tällä hetkellä mulla on melkein kaikissa inttivideoissa mainokset päällä ja sit joissain muissa videoissa näkyy varmasti mainoksia, koska mä en omista niitä musiikkeja, niin joku kolmas osapuoli on laittanut mainokset sinne ja tienaa joitain euroja sitä kautta. Tää video on ensimmäinen, johon mä oon pistänyt alusta asti mainokset, ja mä haluankin nähdä, miten se vaikuttaa statseihin. Eli katsotaan vähän statistiikkaa. Ja tässä lopputulos Iisakin pelipäivän. Miksikä tätä kutsutaan? Pasta. Paljonkohan tuossa annoksessa on grammoja kaloreita? Kaloreista en tiedä, grammoja 740. 740? Kannattaa käydä kakallinen peli. Niin ehkä saat jotain kiinni. Okei, mennään sisään YouTuben ihmeelliseen maailmaan. Ja täältä näyttää mun YouTube, siis mulla on käytössä tällainen Hidrec, jolla mä piilotan ehdotukset YouTubessa, koska muuten mä katsoisin vaan tubea. Tää on niin hyvä ehdottaa mulle hyvää sisältöä, mä katsoisin ihan jokaisen videon. Mennään omaan studioon ja tuloihin. Wautsi vau, siinä on viimeisen kuukauden 90 dollaria, 4G, 3G päivässä. Kyllä sillä jossain maassa eläisi ihan okosti. Siinä on mun koko elinkaari. Tuossa näkee hyvin rukki, intti. Viimeiset 90 päivää. No tossa näkyy, silloin mä laitoin 12.7. ekaa kertaa mainokset päälle 77 senttiä. Eli voilaa, 170 dollaria mä oon tienannut mun 6 vuoden aikana tubessa. Mä luulen kyllä, että mä tuun laittaa mainokset jatkossa päälle, koska vaikka se on pieni tulo, niin se on kuitenkin jo jotain. Ja kaikki ne rahat ja paljon enemmänkin menis kyllä tähän sisältöön. Eli esim. Näihin kovalevyihin, että mä voin edes jatkaa tätä kuvaamista. Se näistä statseista, tai oikeastaan siis, nyt joku varmasti kysyy, että miksi mä en ole laittanut mainoksia päälle. No syy oli se, että mä en nähnyt siinä mitään järkeä, jos katselumäärät on kuitenkin niin pieniä, ja sit mä ajattelin, että se houkuttelee ihmisiä pois. Mä halusin nimenomaan lisää näitä näyttökertoja, enkä halunnut, että mainokset kartoittaisi ihmisiä. Mutta en tiedä, ehkä silloin väliä, ehkä sille ei ole väliä. Mutta toivottavasti jatkat videoiden katsomista, vaikka siihen tulisi se 15 sekunnin, nykyään minuutinkin mainos. No on kyllä pitkiä. Päivän posti on saapu. Päivän posti on saapunut. Tuli tosi hieno, upea Jalmafi-kynä punaisella. Tässä lukee postinumero ja Vantaa. Näit mä aion tilaa ja myydä. En todellakaan. Ja sit tuli Heleniltä kiitokseksi videoyhteistyöstä. Alla siipuuli lippui. Toi on ihan makee. Mutta kaiken kruunaa Iisakin koulukuva. Kuka toi on?
Talvi tulossa, täällä on kyllä aika viileä. Nyt pieni treeni tos jymillä ja sit tsiigaa Iisakin matsiin. Tän päivän inspissa alkaa ole tässä. Rahasta puhuminen, se on kyllä aika tabu, niin kuin mä alussa sanoin. Aiheuttaa aina tosi paljon mielipiteitä. Jos sulla on jotain kommentoitavaa, pistä kommenttiin, niin mä tsiigaan ne läpi. Ja ehkä tää vois päättää kommenttiin, että totta kai mä tiedän, että mulla on mahis säästää nyt paljon enemmän. Kun mä asun himassa, mä saan siellä safkaa, saan käyttää vanhempien autoja, mutta se nyt olisi silkkaa tyhmyyttä, ettei mä käytä sitä chanssiä. Mäkin oon hakenut kyllä opiskelijakämppää, mutta tällä hetkellä mulla on aika hyvä olla himassa, niin mä asun siellä, teen videoita rakkaudesta taiteeseen ja tähän prosessiin ja nautin elämästä. Katsotaan mitä tuleman pitää. Mutta tämän päivän inspis on tässä. Me nähdään huomenna. Kiitos, että katsoit videon. Inspisode on videosarja, jossa dokumentoi matkaani kohti unelmiani ja parasta versiota itsestäni. Nähdään seuraavassa videossa.